sain postista tämmösen Pussadorin paketin. Ja täältä löytyy kaksi hammastahnaa, tämmöstä isompaa hammastahnaa. Vahvistaa suojahammaskiillettä. Suoja-alueet, jotka hammaslääkäri tarkistaa useimmiten. Sitten täällä on hammasharja. Okei. Ja sitten on tämmösiä pikkusia hammastahnoja. Nää on tätä, mikä All Around Protectionia. Ja hihkaskaa, jos joku haluaa tällaisen pikkuputelin hammastahnaa testiin. Mä voisin näitä muutamalle lähettää, jos uskallatte vaan mulle osoitteen ne antaa, niin muutama näistä menee kyllä sitten niinku ihan läheisille testaukseen, mutta joku sen voin kyllä lähettää postissa. Bussador on siis tämmönen, että pääsee testaamaan näitä tuotteita ja sitten joskus jakamaan muillekin testattavaksi. Tämä on ihan kiva juttu.